Tänään on hieno päivä, pitkälti odotuksen päivä. Vuonna 2005 me luettiin lehdestä, että satama suljetaan ja kaikki rakennukset sieltä hävitetään. Ja kuitenkin oli, että tämä kaunis satamakonttori ehkä siirretään asuntomessualueelle. Ja se laukaisi valtavan raivon täällä Yksipiilajassa, että kaikki vanha on purettu. Ja se kaunis, mitä on jäljellä, niin siirretään jonnekin muualle. Mm. Ja me ryhdyimme sitten toimeen ja otimme tuonne puheluita tuonne. Kävimme siellä satamakonttorilla ja kerroimme tämän asian, että meidän mielestä meidän kuuluu saada nämä rakennukset ja mitä voidaan siirtää. Ja siellä oli erittäin ymmärtäväinen ja ystävällinen Joakim Laksovatta, joka on vieläkin Rauhanheimon johtaja. Taitaa olla jo isommankin KVH, joko logistics systeemi, konsernin johtaja. Niin hän ymmärsi erittäin hyvin ja sanoi, että asia muuttuu. Asia muuttuu, eli me saadaan kaikki ne rakennukset nostaa 2 eurolla kappale, joka kuulosti valtavan halvalta. Sopimuksessa oli, että tontit on tasattava ja siivottava ja pelkästään se maksoi hirvittävän. Jäikö jotakin pois? Kyllä. Meidän toive on, kun me ollaan nyt mopattu lattiat, niin että kaikki jätteisi kengät tähän. Jotenkin mahdollisimman lähelle seiniä tänne vasemmalle puolelle. Ja sitten voi lähteä kiertelemään ja kaartelemaan ja kaikkiin saa kurkkia. Siellä on yksi romuhuone vielä siivoistavaraa täynnä, mutta huoneisiin pääsee katsomaan. Tervetuloa ja kiitos. Milloin tämä avautuu? Meillä on huomenna kello 13 käyttöönottotarkastus, jonka jälkeen me vasta saamme avata. Sen takia ei ole vielä vaikka nettivarausjärjestelmä olemassa. Tässä on nyt tähän saakka yöpyneet meidän talkoolaiset ja meidän esiintyjät ikään kuin vähän epävirallisesti niin kulttuurin mukaan. Ja jossakin huoneissa on heidän tavaroita, mutta he on antaneet luvan. Olkaa hyvää, mennään hyvässä järjestelmässä. Ei, siis mennäkö sitä vaareutuskeamua? Okei, okay, näin.
Hei hei. Näköjään, joo. Niin, mutta ei näitä nyt varmaan monella ole tämmöisiä. Niitä jätä. Puhumattakaan tietenkin näiden talojen siirrosta kokonaisena. Että tämänkin talon siirto maksoi 40 000, ja kun se siirrettiin ensin niin kuin tuohon viereen, jotta saatiin nämä vanhat porakivet tänne alle, niin se piti siirtää ikään kuin kaksi kertaa. Toinen lasku oli vain 15 000 euroa kyllä. Mutta kuitenkin, että tämmöinen siirtäminen on aika kallista ja varmasti olisi ollut halvempaa rakentaa uusi. Täällä on vähiten tungos. Meillä oli ennen kustannusarvio tästä, muistaakseni alle 600 000. Sitten rakennuskustannukset nousi valtavasti juuri sinä aikana, kun me rakennettiin. Ja meillä on tähän saakka mennyt tähän 720 000 euroa, mutta vielä on tulossa viimeinen lasku, joka on varmaankin 100 ja 200 000 euron väliltä. Eli sen verran rahaa mennyt, vaikka me ollaan tehty kaikki pintatyöt talkoilla ja saatu lahjoituksena ja sponsoritukena suurin piirtein kaikki. Että erittäin vähän niin rahalla tähän rahaa käytetty. SOK Hotels lahjoitti meille käytetyt hotellisängyt, jotka on hyvälaatuiset. Me ollaan ne pesty ja ne on siisti. Finlayson lahjoitti meille viinavaatteet hyvät. Ja mitäs muita voisi vielä mainita. Rauhanheimo lupasi kalustaa tämän oman satamakonttorinsa tuon kokoushuoneen, mutta me sitten päästiin penkomaan suurteollisuusalueen varastoja ja löydettiin sieltä 60-luvun Kemiralle hankitut hienot tammiset, harmaalla nahkalla päällystetyt tuolit. Niin me otettiinkin ilmaiseksi ja ajateltiin, että Rauhanheimo ehkä saa sitten sponsoroida vaikka Flygelin sinne tilaan, kun semmoinen kaivattaisi. Ja sitten kaikki nämä huoneet, ihan kaikkia nimikylttejä ei ole vielä paikalla. Mä voisin vaikka luetella nuo huoneiden nimet, koska puolet niistä puuttuu vielä. Ne on kaikki yksipiirien historiaa, kulttuuria tai tätä meriluontoa. Sisustus on aivan kesken vielä, eli jokaiseen huoneeseen tulee huoneen taulu, missä on sen huoneen ja sen asian tarina. Esimerkkinä vaikka balalaikkahuone kertoo siitä yksipihläjän ja niinkösestä venäläismielisyydestä, joka lähtee ensimmäisestä maailmansodasta, jolloin venäläinen ratsukat on nimenomaan tällä paikalla. Ja tämä yksipihläläisten kanssakäyminen venäläisten kanssa oli paljon ennen sosialismia jo olemassa, että se on minusta enemmän semmoista kansojen välistä ystävyyttä ollut ja merimiesten kanssa toimivaa kauppaa ja vaihtoa, balalaika- ja haivareiden ostamista ja vaihtamista puolukaampereihin, kun sitten myöhemmin sosialismihaaveet yhdisti nämä kaksi paikkaa, Yksipihlajan ja Suuren Neuvostoliiton. Mutta balalaika kuvastaa sitä ajatusta, ja täällähän oli myös naisten balalaika orkesteri, ja täällä ihailtiin hyvin paljon sitä venäläistä kulttuuria. Sitten on siikahuone, jossa on vähän tätä kalastuksen historiaa. Sitten on blueskartsi esimerkiksi. Kuinka moni muistaa blueskartsin? Käsi ylös. Naakkapuiston suuri runoilija. Hän on täältä kotoisin. Hän karkasi 15-vuotiaana helluntalaisen yksinhuoltaja äidin tiukasta kasvatuksesta Rolling Stonesin konserttiin Poriin, eikä koskaan palannut entisille. Hänestä tuli huuliharttu runoilija, joka ilahdutti ja vihastutti kokkolalaisia kymmeniä vuosia. Yksi huone on omistettu hänelle ja runoudelle hänen kauttaan. Sitten on lokki tietenkin, eli alueen linnusto tulee sinne esille. Sitten on kino, eli elokuvalle omistetaan yksi huone. Yksi tila laivalle, yksi huone. Sitten on tähkäärviä, meriluonto. Tähkäärviä, joka on meidän Riesan alue 3 vuotta, joka kuin ihmekaupalla tietenkin hävisi nyt, kun hänelle päätettiin omistaa huone. On häipynyt kotiinsa. Ja sitten on, mitäs huoneita meillä vielä on? Huomibaari, tietenkin tuonne vanhalle Venepajalle omistettu huone. Ja sitten on puolimatruusi, eli kuten ehkä tiedätte aikanaan, puolet ikäluokista lähti täältä Yksipihläjästä 15-vuotiaana merille. Ja tälle merimiestarinoinnille ja historialle tulee yksi huone. Ja tosiaan sisu
avustus näiltä osin on, suunnittelu on tehty, toteutus puuttuu, mutta jotakin on kaikissa huoneissa jo tähän. Näyttämö, tietenkin. Yksi Pihlajan teatterihistoriaa edustaa näyttämöhuone. Ja sen vieressä on sitten suurteollisuussuite. Eli me yhdistimme kaksi huonetta ja sinne kerätään tällaista teollisuuden historiaa. Siellä jotakin on. Se on ikään kuin merkki. Ne iso. Ja tuonne kaatuu, sinne ei vielä pääse. Tämä on siellä. Tavallinen huone, missä on oma kylpyhuone, maksaa 110 euroa. Wow. Kaikki suurin piirtein kahden hengen huoneet ja joitakin yhden hengen huoneet. Ne on kaikki on huomioitu, kyllä. Ja yläkerran keittiössä on mahdollisuus sitten itse valmistaa ruokaa. Sillä on jääkaapit ja hellas. Siinä on ihmisiä, jotka tulee vaikka työreissulle tänne, niin ei aina jaksa illalla lähteä välittämään syömään. Voi siellä lämmittää ne perheessä. Kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti meidän aamiaisilla ei tarjoilla punaista lihaa, siellä on kyllä kalaa ja juuskaa kanavaa. Ei, taas. Tarkkana nyt hannot ei vain satu. Niinpä onkin. Hei. Kelpaisi varmaan sulle. Kelpaisi. Nyt jos joku on vienyt mun kengät, niin... Kaikki on.
Olette kyllä tehneet hienoa urakkaa. Onko ollut mielenkiintoinen projekti? On tämä, sitä se kyllä. Mutta jälki on kyllä sen veroista, että on kannattanut työtunteja uhrata.